Hello kaikki hepat ja ihmiset siellä ruudun takana. Tänään mä, eli tän tallin uusi heppa, Nuppu, ajattelin kuvata tämmösen hevosten totuus vai tehtävä. Elikkäs, jos et tiedä mikä on totuus vai tehtävä, niin mä voin kertoa. Se menee sillään, että esim. Jos mä aloitan, niin mä kysyn vaikka Murulta, että totuus vai tehtävä. Ei minulta! No ei Murulta, mutta kuviilta totuus vai tehtävä. Ja sit se vastaa, että haluatko se kertoa totuuden vai tehdä tehtävän. Sit jos se haluaa kertoa totuuden, niin mä kysyn siltä kysymyksen ja sen on pakko vastata. Tai jos se ei vastaa, niin tippuu pelistä. Ja tehtävässä sama homma. Ja tosiaan totta kai voittajalle on palkinto ja mun pitää käydä infoamassa tonne tallin hepoille, koska me ollaan täällä pihatossa. Tuolla kentällä just ratsastaa Elina Rikolla, joten mä ajattelin siltä kysyä totuus vai tehtävää ja käskeä sen sitten levittää tää pelin tieto tonne talliin. No niin, hyvä. Riko! No? Kun me pelataan tämmöistä peliä totuus vai tehtävä, niin totuus vai tehtävä? No mä en oo niin mä otan tehtävän. Sun pitää tiputtaa tästä lähtien tässä tunnilla kaikki esteet tai kieltää. No mitä ei oo reilua, meni aina täydellisesti. Haluatko tippua ekana? No ihan sama. Onneksi se tunti on enää joku vähän 15 minuuttia. No niin, hyvä Riko. Mitä ihmettä? Hop. Mitä vitsiä? Huomit sä kyllä käynnissä pääset. Enpäs pääsekään. Okei, Riko, onks jotenkin kipeä? En. Anni! No? Onks Rikon jaloissa jotain vai miksi se käyttäytyy tälleen? Milleen? No venoppa seli. No mitä ihmettä? Ehkä se on vaan niin väsynyt. Kansi nyt lopettaa ja anna sille siis mössöt ja vie talliin. Ja sit kato ne jalat ja jos on yhtään jotain nestettä tai jotain, niin muista sitten kylmätä. Okei. Ha! Nappiin meni. Siis toi oli tosi hyvä. Okei, tyypit. Me ollaan totuutta ja tehtävää. Niin mä ajattelin kysyä Vililtä. Sano vaan. Totuus vai tehtävä? No tehtävä tietysti. Kun Eerika menee sulle tänään tunnilla, niin sä et saa tiputtaa sitä kertaakaan. Sun pitää olla niinku unelmaponi. Mitä? En mä pysty. Haluatko tippua aikana pelistä? No ok. Kiva aina meidän Vilillä. Tyhmä räkänokka. Miten sä annoit mun laittaa riimu sun päähän ilman, että sä purasit mua? Miksi sä et pure mua? Sä aina puret mua, kun mä laitan tulaa sun selkään. Onks kipeä? No niin, mennään. Muut on jo kentällä. Hei Malla, totuus vai tehtävä? No, totuus. No, kuka on sun mielestä paras ratsastaja? No, Elina varmaan. Ok. No niin, voitte ruveta ottaa ravia. Niin? Vautsi Eerika, sehän kuuntelee tosi hyvin. No niin, se ei edes porru mua, kun mä laitoin satulaa. Sä oot kyllä kehittynyt Mallan kanssa tosi paljon. No niin. Okei, Vili. Sit pukkilaukkaa, ei please. Niin? Vili, nouse! Au! No oho. Vili arvaa mitä? Hieno poika. Voi vitsit, sattuko? No, sä et saanut tiputtaa Eerikaa. Mut se oli puhas vahinko, se pallo tuli
kaaduin siihen. Sä kuule voit kaatua ihan milloin tahansa tahalleen kenenkin päälle. Et sori, sä nyt tipuit. Mut ei! Haetaan kylmää. Hups, sori. Okei, mä nyt selvisin takas tänne ja nyt mä kysyn vaikka... Bob, totuus vai tehtävä? No vaikka tehtävä. Karkaa sun karsinasta, juokse tallialuetta ympäri ja sit yhtäkkiä vaan pysähy silleen, että kävelet vaan niiden luokse, jotka jahtaa sua. Ok. Bob! Bob! Nyt sitten. Mitä vitsiä? Näytäis nää hevoset jotain ihan omia säätänyt. Okei, kuka haluaa olla uhri? Fiona, totuus vai tehtävä? No mä en tähän tehdä mihinkään hömpelykseen jaksa lähteä mukaan, niin vaikka totuus. No, asuisitko mieluummin sun koko loppuelämän tallissa vai Laitsalla? No varmaan tallissa, koska Laitsalla on jotain mörköjä. No ässä totuus vai tehtävä? No tehtävä, en mä nyt tyhmä oo. Hei, kun milloin tulee, niin esitä kuollutta. Bet. Niin. Au! Ässä. Ässä, onko se kuollut? Nukuuko se? Ässä, mulla on porkkanaa. Tää ei oo kyllä ihan normaalia. Ässä. Okei, mä hain Anniin. Mitä sä ässä touhuat? Siis kun mä tulin tähän, niin se vaan makas siellä. Eikä oo noussut. Pitääkö me